Tervetuloa täynnä intoa keskusteluohjelman pariin. Tässä sarjassa haastattelemme alueemme yrittäjiä ja yrityspäättäjiä. Opimme, keitä he ovat, mikä heitä innostaa ja motivoi, sekä opimme uutta heidän kokemuksistaan. Tervetuloa mukaan! Mulla on täällä haastateltavana ihanat yrittäjäsiskokset, Bohomimmit, Seinäjoelta. Tervetuloa Sanna Mäntyniemi ja Petra Outakoski. Kiitos. Mä luulen, että aika moni teidät varmaan saattaa tunnistaakin jo ihan nimien perusteella, mutta kertokaa lyhyesti, että missä yrityksissä te olette yrittäjinä? Haluatko Sanna aloittaa? Voinpa aloittaa. Eli mulla on tässä Seinäjoella hääpukuyritys. 2 vuotta on nyt Boholla ollut pystyssä, eli teen sitten hääpukuja ja juhlapukuja ja miesten asuja. Ja siinä sivussa kyllä sitten energiahoitoja ja värimaailma on hyvin semmoinen intensiivinen mulla, että niiden parissa kaiket päivät. Joo, mitäs Petra? Mä oon kampaajana toisella naisyrittäjällä tai yrittäjillä tuossa keskustassa ja sitten mulla on pieni pari vuotta sitten syntynyt yritys Bennao Design. Mä teen tämmöistä niin kuin käsityötaidetta ja korvakoruja. Korvikset on nyt niin kuin pääosassa ollut tässä viime aikoina. Joo, te olette kummakin siis erittäin luovalla alalla. Ja Petra, sä mulle aikaisemmin kerroit tuosta Bennao Designin nimen taustasta, niin haluatko lyhyesti kertoa, että mistä se nimi tulee? Se on tosi kaunis tarina. Joo, itse asiassa mä rupesin mun hyvän ystävän kanssa pallottelemaan, että mikä voisi olla tämmöisen yrityksen napakka nimi. Ja sitten hän oli silleen, että hei Bennao. Ja sitten mä olisin, että okei, siinä on mun lasten, mulla oli silloin vasta 2 lasta ja siinä on mun pojan etunimestä 3 ensimmäistä kirjasta ja tytön nimestä sitten loput. Eli Benni ja Unna yhdistettynä on Bennao ja sitten Outakoskesta se O. Ja se tuntui heti silleen, että tää se on ja siitä lähti sitten mun ja Bennaon matka. Joo. No te olette siskoksina päässyt seuraamaan toistenne yrittäjätaivalta jo aika pidemmän aikaa ja tosi läheltäkin, niin musta olisi hauska kuulla, että miten te kuvaatte toisianne yrittäjinä. Jos sä Petra aloitat, niin jos sun pitäisi 3 sanaa valita, että mikä kuvaa just Sannaa yrittäjänä, niin mitkä sanat valitsisit? Joo, mä menetin yöuneni tästä aiheesta, koska musta tuntuu, että mä en pysty vastata tähän lyhyesti, mutta mä valitsin semmoiset sanat kuin rohkea, visionääri ja tekijä. Joo. No mitä Sanna sanoisi Petrasta? No, yöunet ei mennyt, mutta siinä kun on 2 eri alaa, niin siinä on hyvin, hyvin erilaiset lähtökohdat. Mutta kyllä se on niin kuin valtava luonnonlahjakkuus, oma linja ja semmoinen ainutlaatuinen näkemys sitten asioihin. Että ihan semmoinen niin kuin oma suojakupla, mihinkä uskoo ja sen se tekee. No tunnistatteko näitä piirteitä itsessänne, mitä kuulitte justiin? Kyllä. Joo. No te olette, mitä ollaan tässä aikaisemminkin juteltu, niin teillä on tosi tiivis ja läheinen perhe. Ja perhe merkkaa teille kummallekin tosi paljon. Mua kiinnostaisi tietää, että ilmeisesti teidän vanhemmat ei ole ollut yrittäjiä, mutta miten teistä lapsista kummastakin sitten tuli yrittäjiä? Miten te lähditte sille polulle? No mä voin tietysti vastata. Mä oon hurja ura lähti lukiosta ammattikouluun käsityöpuolelle ja sieltä sitten suoraan tuonne paikalliseen hääpukuliikkeeseen ja siellä se Kärpänen puri ja pääsin sitten heti kyllä töihin ja mutta matkahan ei ole aina niin yksinkertainen, että joudun sitten jäämään pois ja edelleen intohimo tekemiseen. Ja 2005 perustin sitten Rosamor-yrityksen hääpukuliike. Ja sieltä sitten toissapäivänä tuli 16 vuotta, kun avasit. Niin, maanantaina tuli 16 vuotta, mutta tässä on matkan varrella ollut monta erilaista vaihetta. Ja se, mikä miksi tuli yrittäjä, niin se oli yksinkertainen toteamus, että mä en työllisty nyt sitten täällä Seinäjoella, missä mun koti on ja perhe on ja muuta tälle alalle. Ei vaan ollut vaihtoehtoja, niin sitten alkoi isän kanssa metsäterapiat ja joka päivä
käytiin mettässä lenkillä ja sitten se siinä viimeisin aikana kysyi, että joko se nyt pian syntyy. Okei. Se kauppa aukeaa. Eli tämän metsäterapian tarkoituksena oli nimenomaan... Fokusoida mua siihen, että vaikka hän ei ollut itse yrittäjä, niin hän on yrittäjähenkinen. Hän uskoi mun kykyihin ja siihen unelmaan. Joo. No mitä Sanna, saiko säkin kokea näitä metsäterapiahetkiä vai onko sulla sitten erilainen taival sitten tähän yrittäjyyteen? No joo, siis mä on pienestä asti halunnut kampaajaksi. Mä niin kuin tiesin sen tosi nuorena. Ja sit mä myös olin kaikessa taidealoissa koulussa hyvä. Että lukuaineet oli, että niistä niin kuin raavittiin numerot ja mentiin läpi. Mutta se semmoinen niin kuin kädentaito on aina ollut. Ja kampaajana ei oikeastaan ne tiet on niin kuin loppuun aika lyhyen. Että se on joko, että menee toiselle tavallaan ja se ei niin kuin vie monesti kauhean pitkälle. Ja sitten taas yrittäjänä on niitä vapauksia sitten toteuttaa itseään paljon, paljon niin kuin laajemmin. Mitä sä luulet, että vaikuttiko se, että Sanna oli lähtenyt jo yrittäjäksi aikaisemmin, niin oliko se sulle semmoinen rohkaiseva tekijä myöskin? No kyllä vanhemmat kannusti tietysti. Totta kai se oli niin kuin, että kyllä mäkin uskallan ja pystyn, jos Sannakin pystyy, totta kai. No kyllä, siinä meillä on se 13. Niin, 12 vuotta no, ikäeroa, että totta kai se isosiskon rooli on niin kuin isossa osassa ja hän kuitenkin sen siinä niin kuin täysin yksin nosti tosi ison yrityksen pystyyn. Maalasi tavallaan haaveita vaan niin kuin ilmaan. Niin, että. Niin se alkoi siitä ihan oikeasti, että mä ostin 8 mekkoa ja uskoin unelmaan ja asiakkaat uskoi muhun ja mä oikeasti ilmaan piirsin niitä ja ne tilas pukujat. Ne mekot 8 siinä roikkuu, ei niitä välttämättä sovitettiin tokikin, mutta niin se oli siitä mittatilaustyöllä. Ja kyllä kun jälkeenpäin katsoo taaksepäin, niin on se aika timanttista aikaa. Ja mitenkä, kun mä en tiedä oliko silloin, kuinka siitä on jo vuosia aikaa, ei ollut ehkä somea tai Instagramia. Mistä ne asiakkaat sitten kuuli näistä? Kuule lehti mainokset ja sitten oli kyllä, niin kuin, kyllä toi nettisivut oli. Nettisivut, ne oli niin kuin harvinaista herkkoa, mutta mä tykkäsin panostaa niihin. Ja alan lehdet, että siitä se lähti, että osa laittoi tulitikkulaatikon kokoisia, niin mostin koko sivun. Ja siellä niin kuin se kesti vuosia, eli melkein sen 15 vuotta, että mä ostin aina sen ison mainoksen. Mutta nyt sitten Pohjolassa. Ja me tehtiin aina kuvaukset. Petra oli mallina. Omalla porukalla. Kyllä, aina. Siis se on niin iso projekti kanssa tehdä kuvaukset. Valokuvaajat ja paikat ja ideat. Ja niistä tuli ja sitä odotettiin ympäri Suomea ja Ruotsissa asti. Ihan vieläkin mitään. Puhuu, kun soittavat sieltä, että otatko mainostilaa. Että nythän mä oon siirtynyt ja siirtymässä niin kuin enemmän somemaailmaan. Okei, joo. Vitsi, miten mielenkiintoista kuulla. Ja teidän iska oli varmaan kyllä äitikin ylpeitä. Sitten niin kuin kun näki sen, että mitenkä aina mukana on ollut säkin Sanna rohkaistut sitten starttaamaan sen yrityksen ja no, lähit aika isostikin. Joo, ja pakko sanoa sillä, että ihminen voi muuttua ja todellakin. Että mä oon ollut 12-vuotias, kun mä oon ensimmäisen kerran mennyt ostoksille. Ja se oli yksin. Että aina on ollut isä tai äiti mukana. Ja mä olin luokkaretkellä. Ja se on ollut pienen ihmisen 12-vuotiaan suuri teko. Ja nyt sitten ollaan tässä kohtaa, että ei jännitä kyllä mennä. Ei myydä eikä kaupata. Niin. Se ihmisläheisyys on mun mielestä yksi tärkeimpiä yrittäjyydessä. Teet sä sitten mitä hyvänsä, niin sun täytyy arvostaa niin kuin niitä sun asiakkaita ja yhteistyökumppanit. No tuossa äsken jo vähän ehkä sivuttiinkin siitä, mutta olisi vielä mielenkiintoista kuulla, että miten te itse olette kokenut, että mikä sillä on ollut teille merkitys, kun sisko on yrittäjänä. Tässä nyt tulikin varmaan jo vähän esille sitä, mutta miltä se on tuntunut? Mikä merkitys sillä on ollut teille? Niin, kyllähän siinä saa jakaa niitä. Kyllä me tosi paljon pallotellaan ideoita ja tosi paljon me niin kuin keskustellaan asiakaspalvelusta ylipäätään ihmisen kohtaamisesta ja semmoisesta niin kuin siitä, että mitä me halutaan antaa. Ja me halutaan antaa kyllä asiakkaille niin kuin kaikki. Että se on, niin kuin, se on asiakaspalvelulähtöistä kyllä meidän kummankin. Sen lisäksi, että koemme olevamme hyviä siinä myös, mitä me tehdään. Että ei, muuten ei olisi ollut rahkeet uskaltanut lähteä ja omalla idealla.
Niin se on silleen, että me tehdään niin kumpikin johtuen siitä, että hän ei ompele ja mä en taiteille sitä lajia enkä hiuksia osaa oikeastaan laittaa. Niin me ollaan rohkeita sanomaan sitten ne omat mielipiteet, koska me ei astuta toisen tontille. Ja sillä lailla niin kuin kasvaa, kun se on sellaista suoraa, aitoa ja rohkaisevaa. Että kaikki ei ole aina silleen, että vau, kun sä oot mahtava, kun se tulee vähän jotakin muuta sanottua. Niin. Että ei aina ole niin kuin onnistuja. Että me puhutaan myös epäonnistumisista ja tuskan hetkistä ja siitä, että välillä ryömitään ja kontitaan. Ja se sekin on siitä varmasti tärkeää, että saa jakaa myös. No se on mun mielestä yksi tärkeimmistä, että ymmärrys on ja tuki on sieltä ihan täysin. Ja kotona on ollut aina. Aina on saanut purkaa niin kuin ne. Ja mun mielestä se suoraan sanominen on niin iso asia, että pitää sanoa, että tiedätkö, mä luulen, että toi ei tule toimimaan. Mutta sitten taas toisaalta me ollaan niin semmoisia vahvoja kummatkin, että kuule, mä näytän sulle, että tämä toimii. Ja se on ihana näin vanhemmiten tässä iässä, että on niinku asiakaspalvelus. Mä oon tullut, äiti joskus sanoo mulle, että vieläkin, että voisitko sä vähän ruveta fiksuksi siellä töissä tai jotakin muuta, mutta mä oon rohkeinen olla oman itteni. Että se on niinku, se on, mistä asiakkaat kumminkin puhuu ja hämmentää aina, että kuinka paljon puhutaankin. Ja mistä mun asiakkaat tällä hetkellä tulee, niin suorista kontakteista, että morsiamit toisilleen suosittelee ympäri Suomen. Teillä on kuitenkin jo reilusti kummallakin, vaikka ikäeroakin on, niin yli 10 vuotta takana yrittäjyyttä. Niin, ja matkalle on varmasti mahtunut monenlaisia vaiheita, niin perhe kuin työrintamalla. Minkä, jos pitäisi yksi vaihe nostaa esille, semmoinen, mikä on ollut merkittävi hetki, tai sitten aikakausi teidän yrittäjätaipaleen aikana, niin minkä nostaisitte esille ja minkä takia? No Haluatko? Joo, vastaan. No, vastaanko minä? Vasta vaan. Eli niin kyllä mulle menee siis aivan ykköseksi tämä mun uusi Pohjolan synnyttäminen. Eli siellä on niin hurja, 2016 myin kauppani ja 2018 ostin Rosamorin takaisin ja se pari vuotta oli aika melkoista kasvua. Myös sitä oman identiteetin ja tekemiseen. Eli mullahan tuli ihan tajuntaan, vieti joka solutasolle, että mitä se yrittäjyys mulle on, se työn teko. Se täytyy olla niin omaehtoista ja luovaa. Päivien pituudella ei ole silloin väliä. Eli siis Pohjolan syntyminen 2 vuotta sitten on mun merkityksellisen, että mä sen heti isän kuoleman jälkeen, niin uskasin laittaa täällä. Muutin takaisin Seinäjolle ja siinä se on. Joo. Mitä sä sanoisit, Petra? No me vaihdettiin maisemaa silloin vuonna 2013 ja mun miehen kanssa. Ja mä menin töihin Helsingissä ja se oli mulle kasvun paikka. Mä menin semmoisena pohjalaisena, niin kuin muijana sinne. Ja sitten mä sain siellä niinku semmoisen tosi niinku hyvän kokemuksen siitä, että mitä isossa kaupungissa ja miten niinku siellä tehdään yrityshommia. Ja sitten mä pääsin siitä kautta, mä olin kouluttajana ja aloitin siellä ja mä pääsin kilpailemaan, pääsin edustamaan Suomea ulkomaille. Ja se on niinku mulle ollut semmoinen kasvu ja mä löysin silloin niinku sen mun oman äänen. Koska silloin mä sain niin ison perspektiivin siihen, että vitsi, mä todella haluan olla suora ja mä haluan niin kuin just sitä asiakaspalvelua tehdä niin kuin äteen sitä, että et se oli ihana. Plus, että mä sitten sain siellä sen jälkeen lapset etelässä ja mulla oli pitkä tauko nyt sitten yrittäjyydessä ja sillä sen tauon aikana syntyi sitten myös tämä mun niin kuin käsityöyritys, että hyvä tauko ja hyvä käynti. Niin mä näen sen tästä sivusta, se on aivan hurja niin kuin se muutos, mitä äiti just toi Petralle 6 vuoden periodi suurin piirtein. Kyllä. Että siltä on syntynyt niin kuin se oma lapsuuden aikainen, kun ihmiselle monesti käy niin, että se lähtee vähän ehkä peesailee jotakin muuta ideaa, mutta se syntyy nyt sitten ihan uudestaan. Että silloin se vahvasti se oma identiteetti mukana, pelot on tippumassa pois. Muotokieli jopa muuttunut ja värimaailma. Niin, mä oon saanut väritellä. Mä oon aina halunnut, niin kun, että vitsi, mä haluan, no nyt mulla on mustavalkoiset vaatteet, mutta mulla on ollut, että mä haluan kotiin. Että vitsi, miksen mä oon tommonen, että mä olisin niin kuin klassista ja hienoa ja siistiä ja kliinistä ja modernia. Ja sit mä vaan huomaan, että mä en oo sellainen, että siksi mun töissä, kaikessa mun tekstiilitaiteessa, mun koruista, mun kaikessa, me ollaan värit mukana. Ja sitten me taas sitä ollaan lähdetty
Bohomimien kautta yhdessä. Että Sanna on kouluttautunut värit ihan koulu, tai tämmöiseksi väriterapeutiksi tai mikä tämmöinen, niin kuin, mikä se sana nyt sitten on. Ja sitten taas me yhdistetään sitä meidän voimaa. Töissä ja somessa. Vaatteissa ja korussa. Kyllä. Ihan napsaa tuli mieleen, kun sanoit niin ton bohomimmit ja mäkin aluksi teidät esittelin bohomimmeinä, niin haluatteko te kertoa se aika paljon teidän somepostauksissa ja tämmöisissä näkyy niin lyhkäisesti, että mikä tämä bohomimmit on, mistä se tulee? Sekin on pitkä tarina, mutta lyhykäisesti se on nyt vasta voimakkaasti syntymässä ja tulemassa niin kuin pinnalle, että se on meissä elänyt niin kuin ihan koko elämän, eli sieltä Mimmi-sanaan myös viittaa meidän isomummo, joka on ollut kuollut jo silloin, mutta se on ollut meidän perheessä mukana. Hyvin vahva, tämmöinen pikkusen maaginen tyyppi ja omat voimansa ja sitten Petra Kasto tyttärelle toiseksi nimeksi. Ja Mimmi on vaan niin mahtavaa, että siinä saa sitten, kukin voi tuntea itsensä Mimmiksi ja Bohohan on hyvin tämmöinen voimakas, rohkea, vapaasieluinen ja trendisana, mutta se on tullut jäädäkseen. Ja se oli yksi kaunis päivä, kun mä sitten sen hokasin, että se on kuule, se on bohomimmit. Ja se, että meillä on tarkoitus kasvattaa siitä ihan yhteisö, jossa kaikki voi pohoilla. Eli siellä sitten on niin kuin monen moista, mutta kaikki liittyy luovuuteen ja yrittäjyyteen ja mimmeilyyn. Kyllä. Siis ihan niin kuin kuuntelee, tässäkin on kuullut tai tullut selville moneen otteeseen, että teillä on ihan älyttömästi ideoita, että te olette tosi luovia persoonia. Teidän työt on ihan käsityötä ja luovuutta, niin mitä se merkitsee? Mitä ne käsityöt ja luovuus teille merkitsee? Uskoisin, että varmaan aika paljon, mutta osaatteko avata sitä enemmän? Haluatko vaikka Petra aloittaa? No se merkitsee vapautta. Se on, siis luovuus on niin iso voima, ja sitten kun sä pääset jonkun idean kimppuun ja saat tavallaan, monet asiat kypsyy tosi kauan, ja siis ideathan ja luovuus ja kaikki, ne voi syntyä siis mistä vaan, luonnosta, esineistä, tapaamisista, ihan mistä vaan voi syntyä se idea, että mitä mä lähden kokeilemaan. Totta kai sosiaalinen media, sieltä voi saada ideoita, mutta niin kuin mekin ollaan paljon puhuttu siitä, että vain omalla idealla voi niin kuin pärjätä. Että vain se oma näkemys menee niin kuin sille vastaanottajalle perille. Mm. Semmoinen, että siihen on laittanut vähän palan sielua. Mm. Onko se niin kuin teillä semmoinen ominaispiirre, mikä teissä on, vai onko se jotenkin syttynyt pikkuhiljaa, että tästä jotenkin opetellut, vai onko se vaan teissä? Kyllä täytyy todeta, että kyllä se on. Että se on niin kuin jopa lähtenyt, kun ihmisen elämässä on monia vaiheita ja on tosi vaikeitakin elämänvaiheita, niin se on vähän lähtenyt jopa johonkin pikkusen lentämään itsestä irti. Ja siitä on tullut työtä, mutta siis mulle käsityö ja luovuus, se on mun elämä. Se on mun happi. Se on tosi iso ravinto. Se on identiteetti. Se on kaikki. Se on ihan kaikki. Ja ymmärsinkö mä oikein, että ilmeisesti teidän vanhemmatkin on ollut luovia, varsinkin teidän isä ollut luova ihminen. Että kyllä se ihan raudasta ja puusta ja autot ja talot ja ihan kaikki. Ja se on niin mahtava sitten, että sillä oli semmoinen ihan ruutuvihko, jonka se haki oikeastaan heti, kun lähdettiin ideoimaan. Se oli heti niin kuin visionäärinä niin kuin menee. Ja se kun se ilman niin kuin selittämistä. Ne visiot lensi ja on ollut apuna sitten ihan kaikessa tekemisessä. Ja mulle nyt tietysti tuonut melkein kuun taivaalta, että on rakentanut talot. Ja niin sulle. Joo, meidän perheelle sitten silloin. Ja kyllä niin kuin, ja Rosamorin ja muuta. Että kyllä tuossa on ollut itkukin silmässä, että yksin kun on vääntänyt Pohjolan sitten remontit ja muut naisena, mutta sillä iskä on mukana joka päivä. Niin. Petrahan tuossa tuumaskin yksi päivä, että hei, muistatko, että iskä on kuollut? Se on niin vahvasti mun mukana. Kyllä. Joka päivä. Hän puhuu ihan niin kuin se olisi tuossa puhelinsoiton päässä, mutta kerron on soittanut. Niin se tavallaan onkin. Vahingossa. Siitä näkee sen, että mikä merkitys sillä ja mikä voima sillä varmasti on teille vielä tänä päivänäkin ja kaikille sille uuden synnyttämiselle, niin kyllä tässä kyllä nyt, kun vihdoin tätä isä aina sanoi meille, että miksi ette tee yhdessä mitään. Mm-hmm. Että tehkää yhdessä. Ja nyt me tehdään.
Niin. Että tänä keväänä meillä on nyt sitten niin. Tämä vuosi vihdoin ja... se tilanne, että et nyt me tehdään ja nyt, hommat nyt menee tämä yhteen. Homma niin kuin syntyy. No hei, kertokaa, mitä on tulossa? Onko tämä niinku ihan nyt vasta syntynyt tämä idea vai ehkä pidempään? Ei, pitänyt? Todellakaan. Ei, kyllä, kyllä on synnytetty tosi pitkään, mutta kun on asuttu eri paikoissa ja muuta, että Petran butiikki tai toi korupaja muuttaa nyt Pohjolan sisälle. Okei. Okay. Sieltä me ruvetaan sitten tuottamaan myös tällaista vähän meille vaikeaa niin kuin tämä, että siis somemaailmaan tuomaan sitten meitä persoonina enemmän esille. Sinne tulee se tekniikkapuoli, mihin me tarvitaan aika paljon apua, että mä oon avaamassa nyt sitten vihdoin paljon kysytyt nettisivun ja nettikaupan, että sieltä saa sitten, katsotaan mitä sinne sitten aukeaa, mutta... Hääpukuja ei nettikauppaan oikein voi laittaa. Hääpukuja sinne ei tule, mutta koruja ja tekstiilitaidetta ja... Toki haluan myös sitä henkilökohtaisempaa puolta, että en mä halua sitä vaan sieltä, mutta että muhun aina saa ottaa myös yhteyttä asiakkaat suoraan. Mutta. Parturikampaajan työt kuitenkin jatkuu ilmeisesti. Kyllä ne jatkuu ja ainakin, joo, kyllä ne jatkuu. On meillä siihenkin suunnitelmia. Ja mutta täytyy malttaa mielensä ja mennä askel kerrallaan. Että niinpä. Sen huomasi viime keväänä, kun tuli tämä... Meidän ihmeellinen maailman tilanne ja siinä kohtaa olisi pitänyt synttää uutta, niin se ei synny pakosta. Mm. Että se vaatii aina sen ajan. Ja joku juttu syntyy tosi nopeasti ja toiset on vaatinut näin kauan. Mutta tästä vaan tulee niin suuri. Ja se on vaatinut meidän muutoksen myös. Ja se myös on vaatinut, niin kuin, että mun lapset on isompia myöskin. Että, kyllä. Että että mun mies ottaa sitten taas vastuuta meillä kotona, että kyllä niin kuin yrittäjä ja varsinkin yrittäjänainen perheellinen, niin tarvii kyllä todella vankan kivijalan sinne taakseen. Mutta se oli yksi iso asia meille muuttaa takaisin Pohjanmaalle, että mä saan nyt sitten pitkän tavallaan tämmöisen niin kuin hautomisen ajan jälkeen niin kuin lähteä lentoon, että... Ihan varmasti. Ja nyt on tukiverkostoa. Ja, nyt on. Ja nyt on sun aika sitten lähteä toteuttamaan vielä isomminkin niitä unelmia. Jotenkin korostuu myös sekin näissä teidän kertomissa, että teidän elämässä ne tauot tai semmoiset irtiotot on ihan selvästi ollut merkittäviä. Että olette kerinnyt löytää itseään ja sitä, että mitä haluatte tehdä ja mihin suuntaan lähtee. Eli tärkeitä. Ne on myös niitä rohkeita ratkaisuja. Kyllä, se kasvattaa ihmisenä ja muuta. Mutta toki niin kuin joskus on miettinyt, että hertsyykkäli, että tässä nyt niin kuin punnaa samaa asiaa toiseen kerran. Synnyttelee, että se on niin kuin vaatinut tosi paljon erilaisia temppuja sitten, että olisi ollut suoraakin jatko. Ja sitten niin kuin olen todennut aika ajoin, että asun samalla paikkakunnalla jälleen samassa talossa ja teen samaa työtä ja olen onnellinen, niin se kasvu tapahtui johonkin muuhun osa-alueen mussa. Ja se on toi henkinen puoli sitten varmasti, mikä tarvii sitten sen kaikki. Kaikki irtiotot sitten muuten. Niinpä. No mistä te saatte rohkeutta? Teillä on nyt keväällä tulossa uusia kuvioita ja varmaan Bohomin meistä kuullaan, kun pääsette perustamaan sitä yhteisöä se ympärille ja nämä uudet tilat ja verkkokauppa ja kaikki. Niin mistä te saatte rohkeutta toteuttaa näitä teidän visioita? No varmaan toisistamme myös. Ja siis siitä hulluudesta. Pohjalainen hulluus. Luotto elämään ja luotto siihen, että omat taidot kantaa. Ja... Siis en mä enää kyseenalaista sitä. Se liittyy taas tuohon taukoon. Kun mä oon ollut tosi onnellinen silloin jo työssäni, että lopettaminen tuli sitten muista syistä, että mä ajattelin, että elämä toisi mulle jotakin muutakin kuin häämekot ja sen yrittäjyyden. Että se oli niin iso semmoinen irtiotto. Ja nyt kun mä oon takaisin, mä pelkään enää mitään. Että se, mun ei tarvitse jotenkin niin kuin kysyä rohkeuttani enää sen perään. Se on hämmentävää, kun mä oon ollut tosi arka ja hiljainen koko lapsuuden ja nuoruuden, että nyt sitten ei enää niitä piirteitä itsessä ole. Ja sisäinen maailma on niin kuin vapaa ja rohkea. Ihailtavaa. Miten koet sä Petra samalla tavalla? Vai ootko sä vielä matkalla tähän? No sanotaanko näin, että
Oma varmaan semmoinen 10 vuotta jäljessä. Ja saa olla. Joo, saa ollakin. Ja sitten tavallaan se, että kuitenkin mun, niin kuin toi mun oma tota tekstiilitaidepuoli, niin se on kuitenkin vasta muutama vuoden, että sehän on ihan niin kuin vielä kuoriutumaton, tipunen. Mutta en mä tiedä, mulla on, ehkä se on sitten minä, joka on vaan ollut, joka luottaa siihen, että musta tuntuu vaan, että mä oon niin hyvän idean äärellä. Että ja mä huomaan sus, Petra, ihan samaa kuin Sannassa. Sanna, kun perusti se hääpukuliikkeen silloin aikoja sitten ja sä lähdit kuitenkin tekemään aika isosti siitä, niin oothan säkin tehnyt vaikka mitä yhteistöitä ja sun koruja on näkynyt. Vaikka missä. Haluatko sä kertoa siitä vielä vähän, että millaisia onnistumisia sä oot jo tässä parin vuoden aikana kokenut? Joo, se on aika hämmentävää, että pieni yritys ja itse kuvaan ja itse tekee somea ja sitten hoitaa siinä perheen sivussa. Ja silti ihan nimekkäitä stylisteja ja tämmöisiä niin kuin valokuvaajia pyytää mun koruja lehtiin tai jopa kansikuviin. Että on näkynyt Iltalehdessä ja Kauniista terveyslehdessä. Ja, niin se on tosi iso asia. Kyllähän se tuntuu niin kuin saavutukselta. Että et jotain mä oon tehnyt oikein, vaikka mulla ei ole. Niin kuin tietysti mulla on vielä tämä, että voi että mulla ei ole vielä verkkokauppaa. Tai voi että mä en tee tuota. Niin kuin että mulla on vielä niitä epäilyksiä myös paljon. Mutta sitten taas tulee se, että mähän on tehnyt Pohlan kanssa kaikki nurin päin, että mullahan ei ole vieläkään nettisivut auki. Niin. Ja homma on niin paljon, että mä en ole kerinyt tehdä niitä. Niin. Elikkä siis, ja kaikki niin kuin se perustaminen, jotta mä menin kaikki nurin päin. Että on ollut ihan hassu tarina ja niin kuin kokea tämä sama asia ja saman alan. Että sitten sen ymmärtää, että hei, tämähän voi tehdä näin päin. Ja joku multa kysyy, että niin kuin, miltä tuntuu silloin, kun mä aloitin, niin mä sanon, että työttömästä yrittäjäksi oli niin pitkä matka, että mä käänsin kylkeen. Se kuvannollisti sitä. Että yhtenä aamuna mä olin periaatteessa niin kuin työtä ja toisena aamuna mä olin sitten, seuraavana aamuna mä olin yrittäjä. Niinpä. Että saman asian äärellä. Se on vaan päätös. Jaa. No te olette kummakin luovalla alalla tehnyt työtä, niin miten te olette saanut siitä elinkeinon? Miten se on onnistunut? Päättäväisyydellä, luovuudella, hulluudella, en mä tiedä. Kilpailu on kuitenkin varmasti tosi kovaa, että mä uskon, että sä et ole ainut suomalainen yrittäjä, joka tekee koruja. Ei todella. Sehän on niin räjähtänyt ihan. Niin. Se on räjähtänyt ihan pikkasen. Ja makrameetyöt ja kaikki, että miten sieltä erottautua ja nousta esille, että missä sä oot jo onnistunut, mitä äskenkin justiin kerroit, niin. No mulla on ainakin vastaus jotenkin Petralle siihen, että hänhän on niin kuin ihan luonnonlahjakkuus sellaisessa niin kuin järjestelmällisyydessä ja asettelussa. Ja just kaikki kuvaussysteemit on niin kuin ihan ainutlaatuisen. Silloin se visio aina siellä valmiina, mitä se lähtee sitten toteuttamaan, ettei se ole sellaista räpeltämistä kuin mun. Jos mä otan kuvaa, niin mulla on niin kuin tititi. Että se, niin kuin, se luo sen valmiiksi ja niin kuin haukan katse ihan kaikkeen tulevaisuuteen, että se katsoo. Se on elämänsä katsonut, hei toi muotitrendi tulee ja siellä on 3 vuoden päästä se on. Tai joku vaate, mitä me etsitään kissa ja koiran kanssa ja sitten se vasta tulee, kun meni jo. Että jostakin se löytyy ja sitten se käyttää tyyppi sitä ja sitten se on jo mennyt. Että meillä on niin kuin se. Sama on minussa, että mä monesti niin kuin hääpukupuolella menen siihen, että se on, mä menen niin etuaikaan jo. Niin. Että se tulee muotiin vasta parin vuoden päästä ja sitten niin mä ajattelin, okei, nytkö tämä niin kuin on. Että se tulee se luovuus. Ja se on tosi vaikea nyt pienen tavallaan, kun palas niin kuin, että Etelä-Suomeen ne tulee jo vähän, niin edes vähän niin kuin, mutta Suomi on kuitenkin niin tosi haastava. Kyllä, ihan haastava varmasti. Haastava maa niin kuin trendien suhteen mut se on ja sen, että sen saa läpi niille asiakkaille. Mm. Niin, ja sitten se, että se on, niinku, se on siellä tulevaisuuden näkymiä. Mutta se on ihana, joku sanoi tuossa jo 2 vuotta sitten, että poho menee ohi. Ei se mene ohi, kun se on se ihan sama kuin rokki tai pinkit seinät. Niin ei se niinku,
Ei ne mene minnekään. Se on elämäntapa ja siellä alla on niinku trendejä, niinku pohokin voi jakaa niinku klassiseen. Siellä on romantiikkaa, siellä on niinku hippimeininkiä. Värejä. On niinku värejä. Tai värittömyyttä. Joo. Niin, mä ihan kiinnostaisi tietää semmoinen, että kun olette puhunut nyt näistä teidän luomuksista, niin mikä on teidän mielestä, mikä on semmoinen työ, mistä olette ollut kaikista eniten ylpeimpiä, mikä on ollut semmoinen mieleenpainuva luomus, jos Sanna sä aloitat, niin tuleeko mieleen joku semmoinen puku, mikä on jäänyt vahvasti mieleen? Että mikä vahvasti on? Jää ja mähän tunnistan, vahvasti jää puvut, mutta ei yksittäiset. Eli mä tunnistan ihmiset niin kuin kasvoista, en nimiä muista vuosien jälkeen ja sitten mä tiedän niiden puvut, mikä niillä on ollut. Eli ne aina kiteytyy siihen persoonaan ja ne on enemmän ja vähemmän rakkaita ihan kaikki. Että ei nouse mitään, mutta mun on helpompi vastata, että mikä mulle on merkityksellinen Petran tekeleistä. Niin se on... Tekeleistä. Nice. Taiteesta, no joo. Tota, niin, mulle se on, mun joululahja toissa jouluna ja ne oli makramekorvikset vaaleanpunaiset. Ne kertoo niin kuin mun elämän tarinaa ja mä pystyin laittamaan ne korvaan ja... Mun elämästä oli 15 vuotta vaaleanpunainen pois. Jaa. On ilo olla tässä. Nyt se on tullut takaisin. Isosti. Et, niin. Et se oli niin kuin, mulle, niin kuin siinä oli paljon tunnetta ja siinä oli iso tarina takana. Mm. Tuleeko sulla Petra mieleen joku yksittäinen, joko oma tai sitten Sannan? Niin, no tota siis omista niin kuin hiusduuneista totta kai ne kisatyöt, millä on päässyt sit niin kuin maailmalle. Niin totta kai ne on niinku isoja juttuja. Mutta sitten kyllä taas niinku käsityöpuolella palataan tähän niinku omaan perheen pariin. Että mä tein Sannan Boholaan uuteen silloin isän kuoleman jälkeen syksyllä. Niin semmoisen seinän kokoisen makrameen. Mm. Ja mä taoin siihen, niinku, mä taoin siihen ilot ja surut ja muistot ja... Moni sitten on yrittänyt ostaa, mutta hänhän ei ole myytävällä. Hän on siellä. Hän on siellä ja... Sitten laitettiin, siihen mä tein vielä. Sitten mua on aina kiehtonut niin kuin floristin ammatti ja se on semmoinen niin kuin mun salainen haave, että mä haluaisin joskus yhdistää sitä. Ja mä, sehän tulee mä vielä. Mä tein siihen semmoisen amatööri kukka-asetelman. Voitte käydä katsomassa vaikka mun Instagramista. Se on ihan hullun hieno, mutta tota... Mutta se oli mun eka semmonen, mihin mä oikein niinku pamautin kaiken. Se oli ehkä pitkästä aikaa semmonen, niinku, että se duuni on iso ja merkityksellinen, koska siis käsityön tekeminen on myös niinku meditaatiota ja se on myös sitä niinku terapiaa kerta kaikkiaan. Niin se työ on silleen tosi merkityksellinen. Joo, ja sen mä huomasin siinä taukoni aikana, että kun vuosia ompeli ja se on todellakin niin kuin meditaatio. Siinä käy kaikki ajatukset läpi ja se vaan virtaa ja se menee ohi ja fine. Sitten mulla ei ollutkaan käsitöitä ja mä mietin puolen vuoden, suurin piirtein puoli vuotta menee euforia. Sitten hei, mä saan chillailemaan ja meen ja muuta. Sitten mä mietin, että mitä mun on? Mikä mua vaivaa? Mä en saanut heti siitä kiinni, että mulla meni muutama viikko, kun mä tajusin, että mulla ei ole niin kuin sitä käsityötä missään muodossa. Ja sitten se flow-tila juuri, mikä siitä tulee. Ja se luovuus ja se mun ydin ei päässyt mihinkään. Se jäi vangiksi mun sisälle. Mm. Se oli aika järkyttävä hetki, kun sen tajus. Mm. Sama se on niin kuin asiakkaissa ja muissa, että asiakaskontaktit, niin siinä ne keskustelu ja muu virtaa. Siis se, ilman niitä ei voi elää. Niin. Mä en voi elää. Olisi ihan älyttömän kiva jatkaa vielä pidemmällekin tätä keskustelua, mutta... Me ollaan tässä jo puhuttu hyvä aika yrittäjyydestä ja luovuudesta ja tullut paljon esille myös tämä teidän perhe ja teidän välinen ystävyys ja sisarussuhde. Tähän loppuun mä haluaisin vielä teiltä kummaltakin kysyä, että jos nyt saisitte kertoa sille aloittavalle yrittäjälle, kun mietitte itseänne aloittavana yrittäjänä, niin jos pitäisi yksi semmoinen vinkki, rohkaisu sanoa, niin mikä se olisi? Haluatko sä Petra sanoa, kun aloittaa vastaamaan? No omana itsenänsä. Ottaa vastaan ne haasteet ja löytää niistä aina se punainen lanka. Ja mennä kehittyä.
mä sanoisin, että Sanna 29 vuotta, että älä pelkää, kaikki järjestyy. Aina ne on järjestynyt. Ihan ihmeellisellä tavalla. Kiitos. Tähän on hyvä lopetella. Kiitos ihan hirveästi Sanna ja Petra, että pääsitte tänne vieraaksi. Ja kaikkea hyvää teidän kevääseen ja muutenkin yrittäjätaipaleille. Kiitos. Kiitos. Tämä oli Täynnä intoa -keskusteluohjelma. Muista laittaa inspiraatio liikkeelle ja jakaa opit myös muille. Tilaa kanava ja pysy kuulolla. Rakennetaan yhdessä menestyviä yrityksiä.